Hyvää päivää. Onpas hieno päivä. Vähän viile. Vähän vilui. Vähän tuulee. Joka päivä hirveä tuuli joka päivä. Nyt on sentään vähän. Joo. Ei oo vieläkään se inspis oikein niinku. Inspis ei oo vieläkään, vaikka vitsi. Mutta tekee nyt jotain, jos. Tehdään joku jotain nyt, että tekee, kun jos on vaan passiivisesti, ettei edes tee yhtään mitään, niin ei se sit se inspis tuukkaa. Et tekee, kun alkaa tekee jotain, niin sit se voi tulla se inspis yhtäkkiä. Tossakin oli heti oli jo semmoista ihmeellistä leskelehtiä, helvetin pitkiä leskelehtiä. Se oli ihmeellinen. En oo ennen nähnyt noin pitkiä. Elikkä se, kyllä se kun täällä käpyttelee, niin sit voi yhtäkkiä tulla. Sit se inspis tulee yksi inspis. Sitten tulee toinen heti, voi tulla. Sitten niitä alkaa tulee, kun se niin kuin. Joo. Itse asiassa tossa pitää käydä hakemaan vähän sitä varhaiskaalia. Pääs loppumaan. Ja pitäähän sitä kaalia olla, kun tiistainahan on voiton päivä, niin pitäähän nyt kaalia olla. No joo, ei siitä sen enempää, ettei tuu sanomista. Vai tuleeks pannit? Joo, mitäs muuta? No ei tässä oikeestaan, niin ei tässä. Hieno päivä. Ei oo huvittanut tehdä kuvata. Ihan hirveä tuuli ja pilviset. Niinku tosi huonot kelit ollut tossa. Mut nyt on ihan. Tehdään itse asiassa lyhyt video, niin saadaan upattua se vielä tänään.